Morjesta ja tervetuloa takaisin Tahkuhumisten pariin Dextan kanssa. Ja tää on nyt toinen kerta, kun mä aloitan tätä jaksoa. Mutta semmonen ajatus tuli, että vaikka me lopeteltiin viimeksi sinne kasinolle, niin ei jatketa sieltä, vaan jatketaan nyt tästä, koska tää tehtävä on nyt odottanut meitä hetkisen. Ja mua jostain syystä pelottaa, että jos ei me tehdä tätä, niin sitten se jää tekemättä. Meinaan, että peli vaan vie meitä eteenpäin, että tämä tehtävä mahdollisuus poistuu. Tuskin näin kävisi, mutta näin mä pelkään. Ja voi sanoa, että on aika hankala tehtävä kyseessä, mutta en paljasta nyt yhtään sen enempää. Tästä katsotaan. Damn, where is this fool? Oh, shit! Hey, man, look out! Oh. The new age begins here! Say what? Not all fantastic things are lies, Carl. Today we'll know everything! Oh, I can hardly wait. I hear knowledge is truly sacred in this part of the world. Man, I've tried, but I can't fight for shit. You better do it. Land on the train, kill the guards, get in and steal stuff. Oh, yeah? What stuff? I don't know yet. Oh, you don't know yet. I was starting to think you was a lunatic. What you mean you don't know yet? You'll be stealing the answer. Look, fly the jetpack, land on the train, and steal whatever they least want us to get. Shh. Listen. They're coming. We better go. Peace on Earth, dude. No niin. Eli liikkuva junan päälle laskeutuminen. Sitten varastaa tavaroita, mistä me ei todellakaan tiedetä, mitä me ollaan varastamassa. Plus me ei päästä ilmeisesti tämän jetpackin kyydistä pois, joten me ollaan jumissa tämän aseen kanssa, joka on erittäin epätarkka. Eli mä kokeilin tätä aloitella tosiaan äsken, niin mä oon 2 kertaa epäonnistunut tässä tehtävässä. Sitten meni tunteisiin, ja sitten mä halusin aloittaa koko jakson vaan uudestaan. Joten nyt kokeillaan, katsotaan miten käy. Jaha, jostain syystä se juna ei olekaan tässä, ollaan vähän ajoissa. Tehdään tämmönen juttu. Nyt olisi kyllä tosi kätevä, jos mä pääsisin jotenkin irti tästä saakeli jetpackistä. Vähän nyt näyttää huonolta. Niin kuin sanoin, tää on ihan pirun epätarkka ase. Oi. No ammu. Okei, tää menee vähän paremmin kuin edelliset kerrat. No helvetti soikoon nyt. Apua. Kyytiin. On sun takana joku kohta. Sä tää osu mihkään. Aha, siinä. Okei. Noni, heippaa. Moi. Joo, ei kuulkaa pelota poliisit. Asia kun voi mennä vaan täällä takaperin. Ei oo mitään hätäpäivääkään. Tuleeks poliisi sieltä? Tule. I'm over here. Okei, en nyt kiusat. Mennään vaan eteenpäin ennen kuin tää pilkka osuu omaan nilkkaan. Aha, sieltä niitä tulis. Noni.
You got it, man? I got something. Let me see. Ooh, everything is different now. What is it? Everything. They will call this Year Zero. I'll be in touch. Wait! What is... Yeah, see you around. Okei, saatiin sekin ilmeisesti tuottaa rahaa meille. 10 000, nice. Selvä. Ja sitten vielä 20 tonnia siihen päälle. Ooo, nyt me saadaan tää jetpacki täältä nyt sitten aina. Katsotaas nyt, eli nyt mä saan sen, niin... Joo, ähävällä sen saa pois, mutta tuossa tehtävässä... Tehtävän aikana sitä nyt ei sitten saanut riisuttua. Se olisi kyllä helpottanut huomattavasti menoa, koska mä olisin osunut jollain muulla asalla ehkä hitusen paremmin kuin tolla tai tällä, mikä mulla nyt on. Mikä tää nyt sitten onkaan. En tunne noita aseita niin hyvin. Osaisin ne nimetä. Mut joo, lennelläs nyt ottamaan sitten tehtävää vastaan. Mä haluan aina ton merkin pois tuolta kartalta, jos mä huomaan, että se on jäänyt mulla sinne häiritsee minimapissa. Niin siellä Ken Rosenberg, Kent Paul ja runkkari odottavat. Mä en todellakaan aio opiskella sen runkkarin nimeä, koska ei se esiinny missään muussa GTA-pelissä. Ainakaan mun tiedolla. Jos joku tietää, että onko se oikeasti esiintynyt jossain muussakin osassa, niin kertokaa ihmeessä. Näin mä uskaltaisin kuitenkin väittää, että ei ole. Harmi, kun näistä 3D-GTA-peleistä ei kukaan esinny HD-versioissa. Eli just GTA 4 ja 5. Olisi jännä nähdä, millaisia hahmoja ne olisi näistä tehnyt niihin uudempiin peleihin. Mutta harvoinpa... Aika harvoin nämä hahmot näissä peleissä esiintyy. Tulevissa tai muussa versioissa. No niin. Sitten katsomaan, mitä täällä on luvassa. Meillä ei meillä pitäisi olla muita tehtäviä edes avoina kuin tämä. Tämä nyt sitten. Oi Rosie, liven yourself up. Carl's here. Hello. What's happening? Hey, there's some top fanny down at that pool pub, Z. Oh, leave it out, Dimlo. What's wrong with you? Well, are you going to tell him or shall I? I'm really screwed. Crack on, Rosie. Spit it out. I threw it all away. Okay, I had the power, the money, the ladies, but I couldn't lay off the blow. So I went into rehab, and everything went to shit, but so what? So when I came out, I started representing the Liberty City mob again. And that's how I ended up here. But no one family would trust another family to run the casino, so I was put forth as a neutral party. So now I spend my days waiting for one family to cap me and blame the other one. My only friend is a bird named Tony. I never fucked anyone over in my life who didn't have it coming to him. Shit, let me think about this. You're gonna have to break it down for me real quick. Okay. The Sindacos are on the warpath. Okay, I mean, something terrible has happened to Johnny. I mean, he's in a shock-induced coma at the hospital across town. Now, the Ferrellis, they will take this opportunity to rub him out. Now, if any hit between the families succeeds on my turf, I will get the axe, bullet, machete, Okay, relax. I'm gonna shoot over to the hospital and move the body or something. There you go, my love. Things ain't so bad, are they? Bada-bing! Okei. Rosenbergillä ei kyllä koskaan mene kauhean hyvin. Johan sillä oli hommat hanskassa niin sanotusti. About to try and rescue some guy that's scared half to death. If he wake up through all this, I'm screwed. Niin.
Tommyn kanssa kaikki oli jo hyvin, mutta en tiedä mitä on tapahtunut sitten. Tarina ei kerro. Kauheasti spekulaatioita on kyllä interneti täynnä siitä, mitä kävi Tommille, mutta koskaan emme sitä saa tietää ilmeisestikään. Oho. Mutta joo. Jätäs nyt katsoa, mikä kuvio täällä oikein on. Mulla meni ehkä pikkasen ohi, että mitä sen on alusta me oikeasti tehdään, mutta kyllä se tässä selviää. Tekee vaan tehtävä. Okei. Okay. Hello, sir. Can I help you? Yeah, I'm here to pick up Mr. Sindaco. Mr. Sindaco? There must be some mistake. An ambulance just picked him up. Oh, okay. Thank you for your help. Hieno keskittymiskyky mulla kyllä. Ihan niinku taskujalla. Jaha, sitten ruvetaan jahtaamaan lansseja ympäri Las Venturasta. Muistuttaa mua ihan GTA 4 myötä tehtävältä, missä piti pysäytellä niitä pakettiautoja, mitkä näet, tai oli jotain elektroniikaliikkeen tyyliä autoja, että piti etsiä joku televisio. Osuisiko heti oikeassa, kun menee, se on siisti. Todennäköisesti me joudutaan käydä kaikki kolme läpi. Ui saakeli, jaha. Siinä oli sitten semmonen jekku. Mä ajattelin, että me saatais toi jo kiinni. No niin, stop! Okei. Okay. Se ei paljon välittänyt. Se oli lähinnä huolissa, että mitä tapahtuu. Todennäköisesti me saadaan luotia meitä kohti, kun löydetään se oikee. Joo, meillä on niin kiire tässä hommassa, tämä selvä. Aika taas pujottelee täällä. Kumpihan nosta? No niin, toi on lähempänä. No niin, please, ole tämä. No niin. Eipäs nyt koeta lähteä mihkään. Et sä pitkälle pääs. Usko huviksis. Oho. Tämmöstä pikku töytäsyystä on kyllä mihkään. Se osuu siihen oikein kunnolla. En mä uskolla ampua sitä, kun sitten se räjähtää kuitenkin ja me pitäis saada tuo tyyppi varmasti niinku elävänä tuolta. No. Kaikki tolpatkin taas mua vastaan ja kaikki muut kusket. No nehän nyt kestää osumaan. No, pysähtykää nyt jo. Kuinka monta kertaa tyyppi pitää törmätä? Alright, who's messing with Ferrelli business? Yeah. Who's got a death wish? What did you expect, Mr. Miller? No niin, sitten äkkiä pois. No. Pillit pois, ettei herätä huomioon. Katsotaan, tuleeko porukkaa perään. Mistä ne nyt edes vois tietää, että jaha, no sieltä hänne. Olin just miettimässä, että mistä ne voi tietää sen, että mikä ambulanssi on oikein, mutta hyvinhän nuo näköjään on perillä asioista saman tien. Kiimme Meat Factorylle me nyt pitää tää tyyppi viedä. Pistäis me tää lihoiksi kuitenkin. Juonikuvio on nyt vähän hakusessa. Se ei niin kauhean hyvin tunnu pääseväni tuohon rinnalla ainakaan. Ja siellä perässä ne kuitenkin on, ettei tässä hirveästi voi ainakaan
perkele hidastella. Mistä mä pääsen kääntymään? No varmaan ihan sekasi tästä mua ajotyylistä. No, melkein pääsee rinnalle. Mihin mun pitää mennä? Okei, nyt ruvetaan olla lähellä. No niin, siihen vaan sitten. Mitäs nyt tapahtuu? Hey Johnny, how you feeling? I didn't think he was gonna be discharged till tomorrow. Okei. Sen kaverin kohtalo jäi meille epäselväksi. Mitä ihmettä, mikä se tehtävä meillä nyt tuolla? Ja missä se on? Tuolla. Aha. Mennään katsomaan, mikä se on. Tulkaa meillä puhelinsoitto, katsotaan, jos mä jään autosta pois. Ei? Okei. C, niinku CJ, ei mutta CJ oli, eikö se tyyli O just niinku niillä kirjaimilla? Vai ei kun niillä oli poliisitehtäviä vai? Oisko? Itse asiassa musta tuntuu, että mä en halua tehdä noita. Noita, mulla on taas joku semmonen ajatus tässä, että jos mä menen tohon, niin sitten mulla jää tekemät noita kasinotehtävät. Sori, mä en pääse pois tosta ajatuksesta, että näin voisi käydä. Mua vähän pelottaa liikaa, että mä kössisin mun 100% suorituksen tässä pelissä, niin mennään sitä kasinolle sitten kuitenkin. Sitten mennään vasta myöhemmin katsomaan, mikä se tehtävä siellä oikein on. Mä oon nyt niin lähellä sitä 100% suoritusta, joka on ensimmäinen 100% suoritus, mitä mä tässä pelissä oon vetänyt, niin en halu sitä kössiä missään nimessä. En sä tiedä, kuinka mä jatkossa tuun näitä 100% pelikertoja tekemään. On nää aika pitkiä, kun tääkin pelailu on kestänyt monta kuukautta, mutta toki mulla oli siinä vähän oikeassa elämässäkin kaikkia säätöjä, niin ei oo mennyt ihan niin nopeasti kuin suunnitteli. Baby, I'm back! I am back! Let's get this show on the road! The good doctor has revived the patient. Thank you, sweet thank as my you, son, sweet. So everything straight now? No! Absolutely not! I'm still screwed! Absolutely screwed, but at least now I'm in the right frame of mind! What the fuck are we gonna do? Any minute now, some mafia bullet is going to splatter my brains all over the wall. My wall. My beautiful wall. Ooh, you missed a bit. I love that. Forget about it. Oh, that's a great idea, Tony, but you know what? It ain't gonna work, okay? Not this time. No way, no way. Look, man, relax. Get a grip. Yeah, you're right. I need to get a grip. Take control. Yes, grab the bull by the horn. And show everybody who's boss. I'm the boss. I am the boss. All right, then. All right. Let's tear this town up. That's what I'm saying. So where we going? Details! Details! Let's just get there! Rack 'em up, Macca. What's the matter with ya? Oho. Okei. Okay. Tarvimme kulkuneuvon. Yellow car! Okay, boss man. Where to? We're gonna pay the Sindacos a visit. See how Johnny is. Win him over with some kind words during his convalescence. Well, yeah, sure. I can take you by there. Okay, great. We need a car. I gotta get out of this game. Shit, my nose is pissing like a racehorse. That is really good stuff. Drive faster, would you please? Come on, come on, come on. What are you, an old lady? So you trying to get out? Yes, God, yes. I want to do something safe and legal and boring with people that like me. And have a wife and some kids and get divorced and fight for weekend access like everybody else. Listen, I'll see what I can do. Thanks, I'm just so tired of all this life and death bullshit. Ah, shit, shit's all down my damn shirt and everything. This is my best shirt, too. Didn't this shirt look good on me? Okei. Okay. Kaveri on ihan pikkasen aineessa. Joo. Se haaveili siis normaalista elämästä kaiken tämän sekoiluvuosien jälkeen.
on tavallaan ihan ymmärrettävä. Okay, let's get this over with. I'm the boss. I am the boss. I'm the boss. I am the boss. Yeah. Okei. Okay. Take it easy, man.